Ketun kioskin metsään oli vihdoinkin saapunut talvi. Pakkasta oli ilmassa ja pieni lumipeite oli saatu maahan. Ilma oli kauniin aurinkoinen, kettu oli herännyt varhain ja olikin jo mielipuuhissaan. Paistinpannu oli kuumenemassa ja kohta siellä paistuivat iloisesti kananmunat ja makkarat. Kioskin kulmalla kiemurteli jo nälkäisten metsäneläinten jono. Siellä olivat ketun Oulun serkku, hiiri, poro, karhu, orava ja ilves. Aamupalan lomassa ystävykset ihmettelivät, kas kummaa, minkäköhän takia ketun kioskilla ei vieläkään ole joulukuusta. No ei ollut, ei. Kas kun syksy oli ollut niin pimeä ja synkkä, että kettu ei ollut saanut lähdetyksi kuusimetsään. Mutta tänään siihen tulisi muutos. Sillä heti aamupalan jälkeen kettu ja ketunpoika ottivat esille kelkkansa ja lähtivät kohti metsää. Hetken matkaa taivallettuaan kuusta ei vielä ollut löytynyt, mutta ketunpoikaa alkoi väsyttää. Ja he pysähtyivätkin lepäämään hetkeksi. Ja juuri silloin läheisestä pusikosta kuului pientä hätääntynyttä ääntä. Pieni metsäkauriin vasa oli siellä yksin kyyhöttämässä. Hän oli eksynyt emästään. Kettukin tuli ihmettelemään, mitä nyt voitaisiin tehdä, mutta silloin kuuluikin oksien katkeilua kauempaa metsästä. Ja pienen metsäkauriin emä pyyhälsi paikalle. Hän oli jo ehtinyt huolestua, kun hänen oma pieni vasansa oli eksyksissä. Mutta onneksi he löysivät toisensa. Siinä kuulumisia vaihdellessaan kettu päättikin kysyä metsäkaurilta, tietäisikö tämä jonkun hyvän paikan, mistä voisi kenties löytää joulukuusen kioskille. Metsäkauris neuvoi ketuille, että kannattaisi lähteä talvimaahan. Siellä kasvoi kauneimmat kuuset. Talvimaa oli vähän kauempana, mutta toisaalta kettu ei halunnut tänä vuonna kitsastella joulukuusen kanssa. Sen täytyisi olla todella tuuhea ja kaunis. Ja niinpä he päättivät lähteä pikkuketun kanssa kohti talvimaata. Talvimaahan johti pitkä alamäki ja ketut hyppäsivät kelkkojensa päälle. Siinä vauhdin hurmassa pikkuketun kelkka ajautui äkkiä hyppyriin ja fiu, hän lennähti päistikkaa suoraan lumipenkkaan. Ilmalento oli melkoinen. Kelkka jatkoi matkaansa vielä hetken, pysähtyen sitten hankeen. Ja pikkuketulta kesti hetken aikaa päästä hangesta ylös ja puistella kaikki lumi yltään. Mutta silloin hän huomasi sen. Maailman kauneimman joulukuusen. Yksissä tuumin ketut päättivät, että tämä olisi se, jonka he valitsisivat mukaan ketun kioskille. Saatuaan yksissä tuumin kuusen nostettua kelkkaan ja kelkan vetämällä ja työntämällä mäen päälle kotimatka saattoi alkaa. Vasta kotona, kun ilta jo hämärsi, pikkukettu huomasi, että hänen kelkkansa oli jäänyt talvimaahan. Aamupalalle saapuneet metsän eläimet pohtivat yhdessä, kuinka pikkukettu saisi kelkkansa takaisin talvimaasta. Koska mukana oli orava, joka tunnetusti oli ketterä ja nopea ja pääsi korkealle puuhun, hän sai idean. Hän tiesi, että talvimaan liepeillä asusti vanha pöllö, joka ilmasta käsin pystyisi helpoiten huomaamaan, missä kadonnut kelkka olisi. Niinpä orava päätettiin valjastaa matkaan. Eipä aikaakaan, kun orava oli jo talvimaassa ja hän löysikin nopeasti pöllön puun. Hän kertoi pöllölle, mitä oli käynyt. Ja pöllö lähti heti matkaan lentäen ja kierrellen ja kaarrellen ympäri talvimaan yllä. Viimein hänen silmiinsä osui jotakin punaista. Ja hän huomasi, että pieni kelkka nökötti yksin hangessa. Pöllö kaarsi kelkan luo, otti sen mukaansa ja lähti lentämään kohti ketun kioskia. Ilta jo hämärsi, kun pöllö asetteli kelkan kuusen juurelle.
Voi sitä onnea ja iloa, kun pikkukettu seuraavana aamuna löysi oman kelkkansa kuusen juurelta. Ja niin päätettiin järjestää ketun kioskilla joulujuhlat kaikille metsän eläimille. Myös pöllö saapui paikalle. Juhlat juhlittiin ja metsään julistettiin joulurauha. Hyvää joulua kaikille, toivottaa alkuluokka.